Kun tavoitteena on kasvu, tarvitaan avuksi myös markkinointia. Paikallislehdessä ilmoittelu ja postaukset omalla Facebook-sivulla tavoittavat tutut asiakkaat, mutta markkinoiden kasvattaminen vaatii muutakin. Nyt keskitytään erityisesti digimarkkinoinnin ostamiseen kumppanilta. Ja samalla selviää, eroaako digimarkkinoinnin ostaminen muun markkinoinnin ostamisesta. Tässä videossa Aihio Digitalin Oskari Ilomäki perehdyttää meitä digimarkkinoinnin perusasioihin. Video on toteutettu osana Eerura Resilience-hanketta, jota rahoittaa Interreg Baltic Sea Region. Hei Oskari. Morjesta vaan, kiva olla täällä. Niin, kiva olla, kiva kun tulit. Digimarkkinoinnista puhutaan paljon, mutta mennäänpä vielä kuitenkin ihan perusteisiin. Mitä sillä tarkoitetaan? Nyt ollaankin mielenkiintoisen aiheen äärellä. Digimarkkinointiahan voi kuvata hyvin monella tavalla. Mutta jos lähdetään nyt niin kuin liikkeelle, niin mitä se voi esimerkiksi olla? Se voi tarkoittaa Google-mainontaa, eli tällaisia maksettuja mainoksia tuolla Googlen hakukoneessa. Mm. Se voi tarkoittaa hakukoneoptimointia, eli me saadaan erilaisilla orgaanisilla keinoilla nostettua ilman rahaa maksetusti Googlelle nostettua sitä sivustoa. Sitten meillä on Facebookia ja muita sosiaalisen median kanavia, esimerkiksi Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat. Nämähän on kaikki erilaisia digitaalisen markkinoinnin kanavia. Että monesti kun puhutaan digimarkkinoinnista, niin tuntuu, että se aika pitkälti niin kuin kulminoituu siihen Google-mainontaan ja Facebook-mainontaan ja hakukoneoptimointiin. Mutta oikeastaan kaikki niin kuin verkossa tehtävä markkinointihan on digimarkkinointia, että mitä me digitaalisesti tehdään meidän esimerkiksi päätelaitteilla, puhelimilla, tietokoneella tai jopa esimerkiksi digitaaliset mainosnäytöt ympäri Suomen on osa digimarkkinointia. Aivan. Joo, täällä mainostoimistoslangissa puhutaan usein orgaanisesta ja maksetusta mainonnasta, mutta mitä ne termit tarkoittaa ja mitkä on niiden hyvät ja huonot puolet? Tämä onkin mun lempikysymys. Mutta orgaanisella me tarkoitetaan nimenomaan sitä, mitä me voidaan postata esimerkiksi sinne meidän yrityksen sosiaaliseen mediaan. Varmaan jokaisella teistä on niinku Facebook-sivu ja orgaanisella tarkoitetaan nimenomaan sitä, mitä me tehdään sinne teidän omalle Facebook-sivulle ilman maksettua rahaa. Mm. Eli jokaisella on vaikka se Facebook-sivu, Instagram-sivu ja oman nettisivu. Ne on tällaisia niin kuin orgaanisia eri osa-alueita. Ja sitten meillä on maksettua mainontaa, jolla tarkoitetaan nimenomaan sitä, että kuinka me niin kuin maksetulla rahalla voidaan saada näkyvyyttä erilaisissa kanavissa, kuten Googlessa ja Facebookissa, Instagramissa, TikTokissa, LinkedInissä. Et meillä on niinku kaksi eri asiaa. Maksetulla mainonnalla me voidaan itse määrittää se kohderyhmä, kelle me sitä markkinointia halutaan näyttää. Esimerkiksi jos minä haluaisin näyttää Facebookissa mainosta 25-40-vuotiaalle miehelle, joka on kiinnostanut vaikka sijoittamisesta, niin mä voisin tarkasti kohdentaa sen ja mä saan kaikki ne kohderyhmän ihmiset kiinni sillä maksetulla mainonnalla. Mutta sitten kun puhutaan sitä orgaanista puolesta, niin orgaaninen tarkoittaa sitä, että ketkä on jo seuraamassa sitä vaikka sinun Facebook- tai Instagram-sivua, niin silloinhan me ei pystytä määrittämään sitä erikseen, kelle me näytetään, koska silloinhan me näytetään niille, jotka sattuu sitten meitä seuraamaan. Ja tästä paljolti päästäänkin aasin silloin siihen, että miksi olisi niin kuin hyvä ehkä miettiä, että tehdään myös maksettua mainontaa, koska silloin me voidaan määrittää se meidän oikea kohderyhmä, kelle me markkinointia kohdistetaan, versus sitten vaikka tehtäisiin niitä Facebook-päivityksiä, jotka tulee vaan niille, jotka siitä sun sivusta tykkää. Ja ainakin itselle on tullut vastaan, että jos mä seuraan jotain sivua, niin mä silti näen niitä postauksia, vaikka mä niin kuin haluaisin ne nähdä, niin onko niin, että vähän niin kuin joka tapauksessa olisi maksettava mainonnasta vai miten se voi varmistaa, että sun seuraajat näkee ne kaikki julkaisut, mitä teet? Kyllä, oot täysin oikeassa tässä asiassa, että Facebookhan on muuttanut sitä omaa algoritmia, että nykyään noin 10% sun seuraajista näkee niitä julkaisuja. Koska myös Facebook tai Metan kanavat, ylipäätään Facebook ja Instagram, niin pyrkii siihen, että kaikki käyttäisi niitä mainoseuroja. Mm. Että oikeastaan niin kun sillä orgaanisella puolella sun on niin kun mahdottomuus saada sitä näkyvyyttä esimerkiksi Facebookissa ja Instagramissa enää.
että se on noin 10% se validi luku ja ehkä mitä niin kuin osuvampi ja kiinnostavampi se sun julkaisu on, niin sit sä voit saada jopa 60% niistä sun seuraajista, mutta se on kuitenkin sitten mahdollisesti aika pieni osa, ketkä sitä näkyvyyttä sitten, tai ketkä niitä sun tuotteita ja palveluita sitten näkee. Aivan. Toi on kyllä hurja luku. Kyllä. Joo, mainitsit tuossa aikaisemmin myös hakukoneoptimoinnin. Mitä se on? Kyllä. Eli hakukoneoptimointihan tarkoittaa erilaisia toimia kohdeyrityksen verkkosivustolla. Eli jos minä esimerkiksi haluaisin myydä ulkoporealtaita, niin mä tekisin erilaisia toimia siellä mun verkkosivun sisällä, jotta mä saisin se ulkoporeallas avainsanan löytymään Googlesta. Yleisesti hakukoneoptimoinnilla niin kuin tarkoitetaan ehkä niin kuin satoja erilaisia asioita, mutta siitä voi esimerkiksi määrittää ne tärkeimmät osa-alueet, millä saadaan yritys näkymään hakukoneessa. Esimerkiksi me määritetään se vaikka avainsana, esimerkiksi ulkoporeallas. Me määritetään, että minkälainen kilpailutaso on, eli ketkä löytyvät sieltä Googlesta jo tällä avainsanalla. Ja sitten me käydään niiden sivut läpi, josta me pystytään tehdä se analyysi, että mitä meidän pitää tehdä. Esimerkiksi laajentaa sitä kohdesivun sisältöä, jotta siinä tulee sitä avainsanaa käytetyksi tätä ulkoporeallassa samaa. Mutta lyhyesti hakukoneoptimoinnilla tarkoitetaan sivuston sisäisesti tai myös ulkoisesti tehtäviä asioita, jotka nostaa sitä sun näkyvyyttä ilman sitä maksettua mainosrahaa Googlelle. Että ei ole ihan pakko maksaa jokaista kävijästä, vaan me voidaan nostaa se orgaanisesti. Okei. No, mutta jos tuntuu, että tämä hakukoneoptimointi ei riitä, niin on sitä hakukonemainontaakin. Mitä se on ja mihin tilanteisiin se sitten parhaiten sopii? Kyllä. No, se on todella hyvä, että tuo hakukoneoptimointi ja hakukonemainonta kulkee aika pitkälti käsi kädessä. Eli hakukonemainonnalla maksamalla Googlelle, niin me pystytään saada ne sun palvelut tai tuotteet näkyville Google-hakukoneeseen. Esimerkiksi jos ajatellaan nyt, että tällä kertaa mä myisin vaikka maalämpöä Seinäjoen alueella paikallisesti. Niin mä voisin tehdä hakusanakampanjan, että jos joku hakee maalämpötarjous Seinäjoki, niin mä voisin tehdä hakusanamainoksen. Ja esimerkiksi kun joku klikkaa sitä mun mainosta, niin mä maksan 50 senttiä siitä yhdestä kävijästä. Ja sit mä toivon, että se ottaa muhun niinku yhteyttä. Eli me pystytään periaatteessa kiilata niiden orgaanisten hakutulosten niin kuin eteen Googlen kärkeen maksamalla niitä mainoseuroja sinne Googlelle. Eli tämä on nimenomaan sitä Google-mainontaa, maksettua mainontaa. Joo. No, mulla on tullut monesti vastaan, kun on googlannut jotain yritystä, että niillä on semmoinen vähän niin kuin oma profiili siinä Googles. Maksaako se jotain ja mikä sen merkitys on? Tämä olikin tosi hyvä vinkki. Eli tosiaan Googlella on tällainen My Business-profiili ja se on 100% ilmainen. Eli sä voit kertoa sinne esimerkiksi sun yrityksen aukioloajat, voit kirjoittaa sinne infoja sun yrityksestä ja erilaisista tapahtumista, voit lisätä puhelinnumeroa ja sähköpostin sinne. Ja sen lisäksi sinne voi lisätä myös kuvia. Ja tämä My Business-profiili on semmoinen, joka esimerkiksi paikallisesti näkyy tosi hyvin, että jos me ajateltaisiin, että me haluttaisiin vaikka, meillä olisi vaikka valokuvaamo Seinäjoella, me haluttaisiin näkyä termillä valokuvaamo Seinäjoki, niin me voitaisiin siihen My Business-profiiliin lisätä ne oikeat avainsanat ja kertoa, että me tarjotaan Seinäjoella tätä. Joo. Ja sitten se taas nostaa sitä siellä Googlen puolella. Okei. Okay. No sitten tällainen kysymys, joka tuli kans tuossa valmistautuessa mieleen, että onko olemassa sellaista toimialaa, joka pärjäisi ilman digimarkkinointia? Kyllä mä sanoisin, että jos haluaa niin kuin kasvaa ja skaalata liiketoimintaa, niin ei ole. Että toki jos sä oot esimerkiksi jonkun isomman yrityksen alihankkijana ja toteutat jotain tiettyä spesifiä tuotetta suoraan jollekin yritykselle, niin silloinhan sä et välttämättä sitä tarvitse. Mutta silloin me myös otetaan valtava riski, kun me tarjotaan vain yhdelle yritykselle sitä meidän uniikkia tuotetta tai palvelua, jolloin se meidän koko niinku kasvupotentiaali jää hyödyntämättä. Että ehkä mä nyt tässä samalla kumosin tämän mun ajatukseen, että se on mahdollista olla tekemättä markkinointia, mutta samalla sitten me ollaan vähän niin kuin oman onnensa nojassa, että jos se yksi asiakas lopettaisi, kun meillä on hieno tuote tai palvelu, mitä me voitaisiin markkinoida siellä Googlessa ja sitä kautta saada lisää asiakkaita
sille teidän tuotteelle tai palvelulle. Joo. Mä palaan vielä tuon alun johdantoon ja siihen, että eroaako digimarkkinoinnin ostaminen jotenkin perinteisen markkinoinnin ostamisesta, niin miten sä näet sen? No mä näen sen niin, että digimarkkinoinnilla on aina mahdollista saada tuloksia ja kaikki on täysin mitattavaa. Mm. Eli jos verrataan vaikka mainostoimistopalveluita digimarkkinointipalveluihin, niin mainostoimistohan voi tehdä todella upeita graafisia toteutuksia, hienoja ulkoasuja, mutta meidän voi olla vaikeampi saada dataa siitä, että kuinka moni siitä on tykännyt ja kuinka moni ei, ellei me tehdä tutkimusta. Mutta kun me tehdään digimarkkinointia, niin kaikki on mitattavaa. Kuinka saatko sä sen sun avainsanan Googlen kärkeen orgaanisesti? Se näkyy siellä, että onko se siellä vai ei. Mm-hmm. Jos sä teet Google-mainontaa, niin sä näet ihan tasan tarkkaan, että montako euroa sä oot käyttänyt, montako kävijää sä oot tuonut verkkosivulle ja montako yhteydettä sä oot saanut. Eli meillä on data 100% olemassa. Ja myös sosiaalisen median markkinoissa, Facebookin siinä maksetussa mainonnassa, niin me myöskin nähdään, että mitä me ollaan saatu sillä aikaa. Eli digimarkkinoinnin ostamisessa pidetään aina huoli siitä, että me nähdään ne tulokset. Ja siksi ne referenssit on tärkeät. Että sä voit aina pyytää siltä potentiaaliselta digimarkkinointitoimistokumppanilta, että mitä te olette tehneet aiemmin, minkälaisia tuloksia te olette saanut ja paljonko se asiakas käytti rahaa siihen, että se sai nämä tulokset. Jotta me voidaan varmistua siitä, että tällä meidän omalla budjetilla me voidaan saada sitä samaa tulosta, mitä esimerkiksi siinä aiemmassa referenssissä. Okei, kiitos. Hyvä kiteytys ja kiitos, kun tulit kertomaan tästä digimarkkinoinnista. Kiitos. Aina yhtä mielenkiintoinen aihe. Tästä voisi monta tuntia puhua, mutta tässä hyviä pointteja saatiin tuotua esiin. Yes.